Ja se ei pääse palkkaamaan itseään sillä, että se pääsee hyppäämään sen ensimmäisen hybrydin. Istu. Näköjään osaa vastata. Mäkin haluan vähän nähdä teitä. Ei tää nyt siitä häirinyt, jos te. Mä nyt haluan, että nää niinku kasvokkain näkee toisiaan. Ettei ne saa sitä tilaa siellä leikkimään. Pitikö videolla, mä kuvaan tän istuu. Mä etsin silmälastia johonkin. Tuossa on vuokko se rata tossa vieressä. Tässä. Se on kuulakärkiversio meidän mölliä, mutta se varmaan menee Alman kanssa vaikeaa. Siellä lahdessa pysyminen on yhtä kannattavaa. Siellä on yhtä suuri mahdollisuus lähteä. Silleen, että hyvä lähtökohta. Nyt tää meidän mölli. Me saatiin helposti. Kannattaa rohkeasti liikkumaan sieltä pois ja sen koiran pitää odottaa. Hyvä odottaa. Aina vaan odottaa. No just. Ja sit joku vapautus, mikä onkaan sun vapautuskäsky siitä, se saa lähteä. Tänne lennä.